Kaunis ja lämmin elokuun ilta. Triathlon Vanta on järjestänyt tämänkertaisen Foxcomb Cupin osakisan. Kuvassa on kakkoslähtö valmiina matkaan, eli no niin, naiset elitekkat kolmonen, M60 harrastaja ja M16 luokat. Tämä on tosi lyhyt jopa iltakisaksi. 4 kierrosta, eli käytännössä 4 kertaa järven takana oleva mäki. Puolisen tuntia siis. Ja mitä lyhyempi kisa, sitä vaikeampi masterkuskille. Vapaa vauhti alkaa tästä. Tiedän jo nyt tässä, että ei ole mun päiväni, joten koitan asettua kärkipäähän. Ja se kannattaa. Siinä on aina varaa valua, varsinkin tulevassa mäessä porukan hännille. Ensimmäinen kierros alkaa olla taputeltu. Ja pysyin sentään pääjoukossa, vaikka ei se ollut helppoa. Jalat on aivan puuta. Paitsi että just tässä huomaan pääjoukon ja meidän välissä olevan ilmaa. Ja huomaan sen verran myöhään, ettei mun jaloilla kiritä kiinni sitä. Hiukan yritän tässä vielä, mutta lopulta syntyy se kuuluisa takahatka. Onneksi Erin ja Leo ja minä vedetään loppupätkä vuorovedolla. Ja nyt ollaan jo sitten loppukirissä ja sen mäki toistaa samaa kaavaa. Sanoinkin matkaan lähdettäessä, että tällä kertaa en tarvitse takakameraa satulan alle, kun kaikki kuvattavat tulee olemaan mun edessä, ja näin kävi. Mutta kiva oli ajaa, vaikka aina tulos ei itseä miellytä. Kiitos kaikille. Ja tässä Leon kanssa fillaroidaan kotiin. Se on vetänyt tosi hienosti. Nytkin Leo olisi pysynyt pääjoukossa, mutta otti väärän takarenkaan, eli mun pyörän seurattavaksi. Mutta ehkä taas ensi kerralla onnistun itsekin paremmin, jossain taas oman kisapyörän alle, ja jos on hyvä päivä, niin ensi tiistaina nähdään Haarajoella. Moikka!